Jees, eli koodia puskee, ja me ollaan tässä nyt aiemmin totuttu siihen, että me kysytään käyttäjältä syöte, input, anna syöte näin, ja sitten tehdään jotain sillä syötteellä ja bla bla bla. Katsotaan tällä viikolla sellaista juttua, että tehdään tähän funktio, eli def piirra 4. Näin me määritetään funktioita tänne sisällä sitten tehdään, että neljön piirto alkaa. Eli tässä me määritetään funktio. Def avainsanalla aloitetaan funktion määrittely, sitten kerrotaan sen funktion nimi ja sitten laitetaan sulut, jotka kertovat, että se on tosiaan funktio ja kaksoispisteellä tuo lohko päättyy. Ja kaikki tuo määritys päättyy ja kaikki tämä sisennetty osa kuuluu sitten siihen funktioon. Ja nyt me täällä halutaan piirtää 4, tehdä siihen force-ilmukka. Tehdään siitä 4x4, eli siellä printataan tähtiä 4 kappaletta. Ja jotta tämä funktio saataisiin ajettua, niin meidän pitää sitä kutsua, eli näin, nyt siinä on kutsukin vielä perässä. Nyt tässä kysytään sitä syötettä, mutta sillähän ei ollut nyt mitään väliä, sieltä jäi nyt R puuttumaan. Bam, pumps, noin. Näin se toimi. Mitäs me pääsin, että sprint. Ajatellaan. 4 piirretty. Noin. No nyt se piirtää tuossa 4. No totta kai sitten olisi kiva tosiaan, jos käyttäjältä voitaisiin kysyä, että kuinka laaja olisi tämä 4, eli anna 4 sivun pituus. Tuossa, ja sehän tietysti pitäisi olla kokonaisluku tässä tapauksessa, eli laitetaan tuo intti. Ja nyt syötetään tonne sivun pituus tonne funktiolle. Se ottaa sen vastaan muuttujaan sp. Ja sitten tossa me käytetään sitä muuttujaa, nyt me saadaan piirrettyä sitten sellainen. Eli esimerkiksi 2x2, tuli 4 tähteä. 16x16, nythän me huomataan, että eihän tää on nyt 4, tämähän on tällainen suora kulmio. Tätä voitaisiin vähän muokata, että laitetaan tuohon Mitäs me laitetaan 2 siihen? 16. No nyt se on ehkä vähän enemmän neliömäinen. Semmottinen saatiin aikaiseksi. Eli nyt meillä on täällä funktiossa parametri. Ja täällä on otettu. Käyttäjältä on kysytty sivun pituus, ja tämä sivun pituus nyt välitetään tonne. Tehdään vielä toinen funktio tähän kaveriksi, def potenssi. Tämä saa sisäänsä x ja y. Tarkoitus on siis rakentaa x potenssiin y tässä näin, ja määritetään aluksi, että se tehdään sille, että tämä palauttaa sen lasketun potenssin. Potenssi on aluksi toi x, sitten meillä on force-ilmukka, mitä nyt tämän tarvitaan, i, range, ja nyt mennään ykkösestä y-hyn. Potenssissa tietysti on siis tuo x kertaa x y-kappaletta, mutta tässä on jo yksi, joten siinä tapauksessa sen takia me ei lähdetä tästä nyt nollasta liikenteestä, vaan me lähdetään ykkösestä liikenteeseen. Ja p on p kertaa x, niin se palauttaa tuolla tuon p. Me voidaan täällä se printata sitten ulos, kun me nyt ensin saadaan se
pot on yhtä kuin potenssi 2 ja 8, eli saadaan sieltä 256 ulos, jos kaikki menee niin kuin pitää. 4 piirretty, 256 tuli ulos. No nyt me ei tarvita tätä neljän piirtelyä tässä näin mukana, mutta potenssia voidaan nyt tehdä. No 256, no, kysytään käyttäjältä nämä x ja y, niin saadaan vähän x on int input. Anna kanta luku ja sitten y on anna potenssi, eksponentti. No potenssi, mikäli. Jees, ja nyt me voidaan antaa tänne parametrina sitten tuo x ja y. Katsotaan, eli 2 potenssia 24 tekisi sellaiset 16 miljoonaa ja sieltähän se pompsahti. Ohjelma siis pelaa niin kuin haluttiin. Nythän me voitaisiin tässä vielä sen verrankin oikaista, että siirretään tämä koko potenssi tänne sisään. Eli mehän voidaan tässä ketjuttaa kaksi funktiota. Tässähän meillä on intin sisällä on inputti, tässä meillä on printin sisällä potenssi, ettei se sen kummosempi ole tämä. 2 potenssia 32 tekee 4 miljardia. Ja risat. Ja nyt tulee huomata sitten, että no katsotaan ensin, eli siis defillä määritetään funktio, että tämä on siis funktio, potenssilla kerrotaan, että se on se funktion nimi. Sitten meillä on ne sulut ja sulkujen sisässä parametrit, ja tuo kaksoispiste tuolla kertoo, että se rivi loppuu siihen. Sitten tässä on meillä tämä, mitä tämä funktio tekee, ja sitten meillä vielä returnilla palautetaan jokin arvo täältä funktiosta, ja täällä me se, tässä esimerkiksi otetaan tuohon pot-muuttujaan tuo potenssifunktion palauttama arvo. Tässä se arvo välitetään suoraan tuolle printille, joka sitten tulostaa sen ruudulle. Nyt jos me täällä vaihdetaan y ja x paikkaa, ja nyt laitetaan sitten, että 2 potenssia 24, niin ei enää tukkaa kuin 24 potenssiin 2, koska täällä vaihdettiin nämä väärinpäin, eli tässä tulee 24 ja tässä tulee 2, eli täällä nyt y:n arvo menee x ja x arvo menee y:hyn. Eli nämä x ja y täällä, näillä ei ole mitään tekemistä näiden kanssa. Nämä täällä ylempänä, nämä on ihan omassa nimiavaruudessaan. Mitä se nyt siis tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että vaikka me tuossa määritetään, että x on 1000 ja y on 2000. Jos me täällä nyt kuitenkin tulostetaan sitten noin ruudulle, että x, y, ja nyt 2 potenssia 16 eli 65 000, niin täällä me määritetään, että x ja y on isoja lukuja, mutta kun täällä me tulostetaan ne, niin ne on edelleen 2 ja 16, mitkä tässä kysyttiin. Eli täällä olevat muuttujat pysyvät vain täällä. Sehän on tietysti helppo nähdä, että kun me laitetaan tänne, että m on fuu, meillä on tuollainen merkkiono, ja yritetään tässä tulostaa sitä m:ää. Tämä ei onnistu. Name m is not defined, eli m ei ole yksinkertaisesti olemassa. Se on olemassa vain ja ainoastaan täällä tämän funktion nimiavaruuden sisällä, eli ainoastaan täällä näin. Se ei ole täällä. Täällä meillä ei ole m käytössä, eikä meillä ole sitä täälläkään käytössä. Sen takia sen tulostaminen ei onnistu. Ja sen takia näistä x ja y ei myöskään muutu. No, nyt me voidaan vielä ottaa 32 potenssia 8, ja sieltä tuli näköjään iso luku. Tällä tavalla toimivat funktiot Pythonissa. Näistä käytetään myös termiä aliohjelmat. Ne on nykyslangissa aika paljon samaa tarkoittavia. Tämä oli tietysti vain ihan tällainen lyhyt intro näiden pari. Tietysti funktioihin nyt liittyy paljon muutakin oletusparametreja yms, mutta niitä ei nyt tässä tarvitse käsittää. Niitä voi googlailla sitten tarkemmin.